Niin. Mä oon täällä vielä ulkona. Ja kiitos kun katsoitte sen mun vlogikanavan. Tai sen vlogivideon. Sitten tuli vähän pitkää, koska mä selitin sen kaikkea ja kaikkea. Mutta tosiaan, ennen kuin mä aloitan tai annan tän pelaajaystävässäni tuolla sisällä pelata, niin tän Foxy Gamerin, niin siellä se odottelee Passepartoutia, kuulkaas. Niin sitä on mulla vaan tiedotettavana, että VVE tulee itse asiassa tänään. Aloitan sen tarinan alusta loppuun. Jos se mun tyyppi lähtee, niin sit mä lopetan sen tarinan, okei? Okay? Okei? Okay? Okei? Okay? Ja joo. Lopeta se huutaminen kuulessa, että on Foxy Gameri siellä. Siinä saat kohta aloittaa se Passepartoutis-video. Niin, joo. Ihan kaikkea semmoista sälää nytte ja niin poispäin. Saatte muuten laittaa kommenttia, mitä mä teen Passepartout. Mä lähden kyllä itekin kohti sisään mun hyttysä tänään listiin, mut. Niin. Mä tota aion. Kirjoittakaa parhain teidän mielestä olevasta niinku maalauksesta, minkä mä teen. Ja isoin tykkäys, niin mä teen sen videolla. Joka kerta kirjoitatte jonkun kommentin, minkä maalauksen mä teen. Ei sitten mitään kaksimielistä. YouTube tulee ihan varmasti poistaa sen video. Ei mitään pervoilua siihen. Minä en mitään kulkusia sinne piirtele. Kyllä mä ite voisin ilman niinku videota piirtää sinne ihan mitään vaan, mutta YouTube kyseessä, niin en voi. Tää ensimmäinen Passepartout-video on tämmönen, että mä piirtelen itse tänne jotain. Ensi videot, Passepartout-videot on sitten semmoinen, mitä te saatte päättää. Mutta nyt tuo Foxy Gameri huutelee tuolla ja kaikkee. Niin tota, mä annan puhelimen sille. Ja ei muuta kuin oikein hyvää Passepartout-videota. Mä lähden nyt himaan. Mä en jaksa kuunnella, että Foxy Gameri huutoo. Se huutelee siellä koko aika. Niin joo. Nähdään sitten vlogeissa ja kaikissa muissa videoissa. Nyt saatte nähdä, mitä kaikkea mä piirtelen Passepartoutiin. Ja mä voin myöntää, että ei ole mitään pervoilua eikä mitään kaksimielistä. Ei voi olla näissä videoissa. Näissä mun YouTube-videoissa. Mut joo. Nähdään sitten joskus, kun mä oon saanut nää. Toi Foxy Gamer on saanut sen video kuvattua ja kaikkea semmoista. Ei vaan. Nähä. Nyt pääsette katsomaan ihka aitoa Passepartout-videota. No niin, vihdoinkin sain tämän puhelimen takaisin. Ei vaan, no niin. No niin, tervetuloa täällä kaikilla. Mun on, että Foxy Gamer, nyt pelataan Passepartoutia. The Starving Artist. Ja joo, Act 1, New Beginnings. Kyllä vain. Ja siis niin, kuten mä siinä vlogivideossa sanoin, tää on mun... Tää on siis tää ensimmäinen Passepartout-video on just semmonen, että mä maalaan tähän ihan mitä haluan, mutta älkää huolittaa mitä pervolla, ei mitään kaksimielistä eikä mitään. Ja joo. Sen sellaista.
¿Qué tal? Ah, ok. Saco también tenga voz. Ok, todo rosa que son just como ne. Sitten saa erittäin pieneksi. Okei. Iso ja pieni. Okei, joo, tää toimii näin. Mitäs mä tekisin? Ekana, jos mä tekisin tämmöten merimaisema. Tämmöten vaan jonkun merimaisema, joka... You know. Jos mä laitan tätä näin keskelle. Niin tää eka video on siis semmonen, että... Nää on siis aaltoja. Sitä mietitte, mitä nämä on. Ei. Tää tuli huonoksi. Niin tää on eka video just semmonen, että mä piirrän tähän jotain itse. Ja seuraava Passport Out-video on semmonen, missä te saatte päättää, rakkaat katsojani, mitä mä piirrän. Ja muistakaa, se ei ole mitään pervoilua, se ei saa olla minkäänlaista pervoilua. Eikä mitään kaksimielistä. Jotain muuta. Tuossa on tommonen. Sitä tulee jättimän aurinko. Mä laitan noin viivat. Tuttu. Oho. Sokinto on kurittu. Yes. Noin. Tää on tämmönen merimaisema ja... Mä laitan jotain pilviäkin tonne ylös. Yes. Aivan mahtavaa. Kirjoittaa kommentteja, itse tykkäisittekö te näistä. Vakasko te? Vai mitä tää nyt alkoi tekee? Noniin, nyt tää liikkuu. Mikä tää on? Ensimmäinen teos. Tykkäätkö mun ensimmäisestä teoksesta vai katoksi? Oo. Ah, mä en pysty antaa ennen. No. Kyllä se 7:lläkin menee. Tota musta ruutu. Ihan kokonaan musta ruutu. Ja jos tiedätte mikä tämä on, niin saatte miljoona. Ei vaan, se oli vitsi. Jos tiedätte mikä tämä logo on, niin te oikeasti tiedätte mikä tämä on. Miettikää hetken aikaa ennen kuin mä tämän kirjoitan. Ton nime. Mä annan teidän hetken aikaa kirjoittaa kommentteja, mikä toi on. Kirjoittakaa. Tää YouTube-aika. Se aika. Ja no, sehän on. GTA Rockstar Logo. Mä en tiedä, kirjoitanko mä sen oikein, mutta ihan sama. Sitten. Kokonaan punaista. Tuo ei joustaa kaiken, mitä mä teen. Tuosta mun Rockstar-lukonkin. Ujuma. Noniin. Tää on punaista. Sitten tulee ruskeita. Sitten tulee... Älkää kysykö, mitä nää mun teokset on. Tai tämä ainakaan. Sitten tulee... Siis mua on oikein suositella, jos mun... kanavalta löytyy jotain, you know, löytyy jotain maalaus tai kaikkea semmoista taiteilija ihmisiä, niin voin ehdottaa tätä peliä nähtävästi, kun täällä voi tehdä mitä haluaa. Oho. Pysykö mä laittaa? Ei. Mä en... No, hui hemmetti.
tässä tullut takaisin ihan kokonaan siihen väriin, mikä tämä on ollutkin. Noni. Ja nyt se tumma piiri. Näin. Tuo. Mä otan tuohon. Näin. Nyt tää on hyvä. Noni. Mikä tää? What? Mitä mä tein? En mä tiedä, mut jotain mä tein. Mikä tämä on? Niin, sitä voitte miettiä, mikä toi on. Noin. You made baby made, but you didn't make art. Haista. Nyt että on, missä patonki jatkaa, tai se mikä kenellä on takana patonkeja. Mun mielestä ne on patonkeja, vai onko se jotain aseita sen takana vai mitä ne on. Mutta niin, missä se jatkaa? Sen takaa aina ostella muuta. Lacks energy, I don't like. Haista. Suoraan sydämellä tehty. No en nyt tii. En tiedä, niin kuin onko se täysin sydämellä tehty. Ainakin jotenkuten. Näin. Steve, the choice of color is be too radical. Noista. Tästä tulee ainakin olemaan radikaalista. Värit. Tätä ei kyllä tulla ikinä ostaa. Meillä ei se mun hengen pelastaja tuu. Tuosta on muuta kaiken. Mikä halvattu nämä. You made painting, but you didn't make art. Turp. Mitä? Aataisinko mun rahat? Nyt toi tuolla haukkusista, mä tiiin. No kyllä, color's too great for me. No mitä sä tarvitset? Mä laitan sulle kahvi. Toimisko? Auttaisko? Mä laitan... Mitäs mä laitan? Valkoista? Mä teen siitä tän kahvikupi. Tää ei näytä kyllä yhtään kahvikupilta. Mä teen mustan tausta. Ihan sama. Nyt tulee musta tausta. I need black. Näin. En halua lopettaa videota. Sitten semmonen kahvipannu. Mistä sitä tulee?
tämmöistä kaarta. Tää ei näytä kyllä yhtään siltä, mutta... Oho! Mähän sanoin! Taustaa multa ihan pitää vaan. Noniin. Nyt täältä tippuu kahvi. Tippuu suoraan ton. Noin. Sitä tippuu ton. Kafi. Tuosta oikeesti muut ihan mitä vaan. Hipster. Ujuma. Nyt se kahvi jatkaa ostaa tuo kahvi. Noin. Sitten mä laitan taas mustan taustan, koska miksi mä sein, on hienoa. Good. Mähän sanoin. Tykkäät tosta mun kahvista. Mahtavaa. Ei. Voa. Pois. No. Sitten. Mikä? Onko mulla spray käytössä? Mikä tää on? Ottakaa sinne. Musta tausta. Vaikka vihreä. Mulla on spray käytössä. No ne. Tähän muuttaa mun teokset vaikka kuinka hyväksi. Ainakin mun mielestä. Mitäs mä tekisin? Sinistä. Sopisiko tää paremmaksi vähän synkäksi pilveksi? No sopiihan tää. Sitten. Tippuu vettä. Tämä tyyppi täällä. Voin sanoa, että sulla on aika märkä tunnelma. Niin joo, mä teen ruohoa tänne. Ruoho. Ja sitten on kastunut. Noin. Tippunut vähän vettä sinne. Näin. Sataa ja ei ole kiva. Sitten. Näin. Sit mä laitan. Katsotaas. Mahtuu vaan tää tänne. Oho, sä olet ostos. Hyvä. Roman. Sitten Roman Reigns. Laitetaan nämä. Joo, Roman Reigns. Sitten VS. Tää tulee tekin vihreällä. John Cena.
arvokkaus, mikä vyötuo näkyy alhaalla. Ettekö tii? No minäpä näytän te. Tää nyt ihan oo sen näköinen, mutta leikin tänne, että tää on sen näköinen. No niin, sitten se 2V. Noin. Tää on universali. John Cena vs Roman Reigns. Näin. Sitten mennään taas ihan eri aiheeseen. Mä laitan tuommoista tuohon. Sitten mä laitan... Mä tiiän, sä et tykkää näköjään VV:stä, mikä... The choice of glory is too radical heiston. Näin. Sitten... Tää on tästä mun omaa legendaarista aihetta. Tää on kyllä erittäin rauhallinen peli. No ne, mähän sanoin. Ainoa kun tykkää VV:stä näköjään tässä poikassa. On tuo herra. Jaa, kun näistä painaa, näistä on tämmöistä kunnon ympyrä. Okei. Näin. Ei ollut black and blue and grow to you. Piti tehdä tavallaan VV-biisin raavin vanhasta biisistä. Black and blue and grow to you. Mikä? I want to see more focused on the craft. Sulla ei sit kelpaa mikään muuta kuin ne kahvit. Saakeli. Mä teen uuden kahvimukin sitten, jos toi kerta tykkää niistä. Noin. Sitten tulee se kahvipannu. Vaikkakin noin. Oh! Tykkäät siitä. Nice! Miksi tää näyttää melkein ihan joltain muuta kuin kahvilta? Noin. Mä laitan vähän erilaiset tohon. Ja sit täällä on... Kafi. It's coffee time. Itse en kyllä tykkää juoda kahvia ollenkaan. Kafi. Noin. Laita vähän erillaan. Nyt tuleekin mustalla se. Mä voin laittaa nää vähän hienomman näköiseksi. Duiks. Kutaa. Kulaa. Huaa. Duiki. Ja tää näytä ihan ärrältä, mutta ihan sama. Joku. Hyvä, kun en osaa kirjoittaa. Joku. Noni, anna kun arvoa, sä ostatte. Unoriginal and unit spearing. Haistan.
Sosta kyllä oikeesti ihan kaiken mitä mä teen. Aha. Originality. Silfust. Mä en osaa lausua tuon näiden kieltä kyllä ollenkaan. Teettekö tykkää tosta mun kahvista näkö? Aipa sitten. Se kahvimaita. Tää on karkki. Okei. Mä tein karkki. Kattokaa, siinä on tommonen punainen karkki, missä on sokeria. Candy! Mä tiiin. Jos tätä PV-tiimiä ette tiiä, niin sit mä oon sanonut, että Joutunut katsoa jotain uusimpia VV:tä. Tätähän tiimiä ei enää siellä kylläkään näy. Degeneration X. Mitäs me tee? Degeneration X. Korjataan vähän 4-5 ujuma. Se on sun. Mä otan taas tänne spreilille jotain hienoa. Kuustoista DX:stä. On kyllä vähän kalleempi tiimi, mutta... Laitat siinä. No siis oikeesti käyttää kaikkia tankkeja niiden sisään tulossa kaikkea, niin... Triple H, silloin kyllä... No voitteko te mennä nyt heille? Voi nyt herran jumala. Että se yhtään nopeampaa voi. Mä haluan tehdä näitä ympyröitä nyt. Noni. Yes. Joku, mikä onko se joku viides kerta nyt, kun mä oon kertonut joku. Mä poistan tää. Ihan oikeesti, jos tykkä... Mulla ei ollut siinä nime. Voi nyt helvetti. Mä tein porkkana. No, se on tosta ottanut. Nice. Mikä? Who is that? I don't know. Tästä tulee porkkana. Okei. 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 Hyvä. Tää näytä kyllä yhtään porkkanalta. Sitten mä laitan ne sinne. Juureksi tuo. Tää näyttää kyllä ihan jotain muuta kuin porkkanalta. Sitten vähän näitä. Voin laittaa vähän jotain multiakin siihen joukkoon. Tää tulee vähän multaa joukkoon.
Se ei nyt siihen porkkanaan kyllä mene. Se muuta. Noin. Sitten mä laitan siihen porkkana. Mä teen uuden mermaisema. Vähän eri tavalla. Katsokaa siis tätä teosta. Tosta sen porkkana. Hyvä. Tässä tulee laituri. Noin. Noin. Ja noin. Tässä on jonkunlainen laituri. Siitä hypätään jäädöksi. Ja mä haluan tehdä näihinkin autoja. Noin. Noin, merimaisema. Ja nyt mä sen tein kesämaisema. Tuossa on aurinkoja. Täältä tulee tämmöitä jo. Täällä on pilviä. Tää on ehkä tuo vähän isokin pilvi. Noin. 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 Mä laitan tänne jotain kukkasia. Tämä tulee jotain muuta kuin kukkasalta. Maisema kuva. Ja nyt. Dök, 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 dök. Mikä hittu tämä on? Mikä hitto? Totta. Mikä tuo on? Minä en ainakaan tiedä, mikä tuo on. Onpa muuta aika kirkas sininen. Tää on sit tsunami. Minkä minä teen? Tulee tuolta. Tässä on iho viimeinen tämmönen talo elossa. Sen nimi on tsunami. Tykkää siitä vai? Okei, okay, fine. Täh. Ajaa, mä laitan tosta mun tsunami. Sen kun sostat. Kukapa ei haluaisi omaa tsunamia. Minä en ainakaan. Paitsi jos olisi tuommoinen taulu, niin kyllä mä sitten.
mitä ostoksi. This is just crap. I know. Elämä ei voi muuttua. Tai niinku siis, joo, ei, mitä? Noni. Tässä tulee kulkaskatsojaiseni joku. Mikä tämäkin on? Nyt mä haluan semmoitteen kokeen. Mitä tapahtuu, jos mä laitan noihin kaikkiin? Siis niinku ihan kaikkiin laitan. Mikä tää sanoo? Noihin tauluihin. Hommeleita. Mitä tapahtuu? Se selviää nyt. Näin. Älkää kysykö. Kökökö. Näin. Ja mitäs mä sitten teen? Jos tätä peliä ette tiedä, niin sitten ette tiedä. Tässä on S. A. N. Sori. Näin. San Andreas. Nyt mä kirjoitan tohonkin San Andreas. Näin. Nyt mulla on kaikissa. Mitä tapahtuu? Kuka ostaa mitäkin? Nyt se selviää. Kuka ja mitä ostaa? No ei sitten. Ei sitten, jos ei niinku kelpaa. Mä tiedän, mä en varmaan ole laittanut enää myytiä, kun nämä kaikki taulut on jo täynnä. Voihan sitä siltikin kokeilla. Miksi se kuljettaa sitten melkein niinku kyläläisiin? Kyläläisiltä. Aha, no niin, nyt mä oon myös poistinkin. Oi voi. No mä poistan tän, koska mä unohdin laittaa tuon sprayin pois. No niin. Nyt on spray pois. Mä laitan tuohon vähän tummas. Täällä on aaltoja. Täällä on himmitti. Mitä? Aivan. Niin. Se sanoi, että tuolla on aurinko. Erittäin hieno aurinko oli. Voi hemmetti. Hei, mutta kun mä saan tästä vielä hieno. Katso, että älkää huoli, kun mä saan tästä vielä hieno. Joo, en saa. Tehdäänpä uudestaan. Noin. Tuohon. 16 San Andreasista. Ui umpe. Ostakaa ihmeessä. Joo. Ostakaa. Teitä varten laitettu. En ole ikinä unohtanut teitä. No, että aurinko sitten toho. Näin. Toho. Näin. Merimaisema. Näin.
tähän voimme päättää tähän tämän ensimmäisen jakson Passepartoutista. Oikeasti mä toivon, että te tykkäätte tästä. Tästä tulee vähän mun mielestä joku nopeampi tynkäinen video, vaikka tää keski 36 minaa, mutta mun mielestä tästä tuli silti aika nopea. Oho, 75. Kiitos vaan. Painakaa ihmeessä tykkäystä ja tilausnappia, jos tykkäsitte. Te Foxy Gamer kiittää ja kuittaa ja nähdään ensi videoissa ja se sellaista. Muistakaa jättää se tykkäys ja kaikkea. Se on moi moi.